Koskakohan Sam-juna on tulossa? Ei vielä tiedä. Junia riittää, mutta mikä lähtee se on. Eikö teillä ole kuskeja nyt vai mistä? Kiikas. Että ei auta kysyä tässä. Hänen täytyy hoitaa nuo. Että ei auta kysyä tässä. Niin se on top Ja secret. tiedottaa sitten, kun on tiedotettava, hän kertoo. No kun te puhutte, ettei konduktöörejä riitä, niin missä on niinku työntekijät? Mitä kasvoi? Eihän tästä nyt kumminkaan höpisty kuin pari viikkoa, että onneksi VR:lle ei ollut aikaa varautua. Siellä ei ole ketään. Joo, häviää se huolto. Onko se 950 jo lähtenyt? Siellä on matkustajia Siuntioon ja Inkoa Seinäkarjaan. Tässä koitan kysyä sulta, mikä se junanumero on? Minkä? Y-juna. 8495. Mutta kysy, että pysähtyisikö 950 Nyt me menimme sekaisin. Mikä sun junanumero? 94? 8495. 84.